Moikka kaikille ja tervetuloa takaisin kanavalleni. Today we have something special for our Finnish audience, a recap of the exciting Snooker UK Championship 2023. Niin paljon jännitystä ja yllätyksiä. Let's dive right into the action. The UK Championship is one of the most prestigious snooker tournaments, and this year was no exception. We witnessed incredible talent, fierce competition, and unexpected twists throughout the championship. Ennen kuin mennään tuloksiin, muistakaa antaa video tykkäys ja tilata kanava, jotta pysytte ajan tasalla. Firstly, let's talk about some standout performances. Jotkut pelaajat yllättivät meidät kaikki loistavilla otteillaan. Showed remarkable skill and determination, making it a tournament torstai remember. Onko teillä suosikkipelaaja, jonka puolesta jännititte? Now, let's move on torstai the winners. The final match was truly nail-biting, and ensimmäinen won't spoil it for you, but let's just say the crowd was on the edge of their seats. Emerged victorious, showcasing not only incredible skill but also a commendable display of sportsmanship. Se oli mahtavaa katsottavaa. Of course, with every tournament, there are unexpected outcomes. Joitain suosikkeja saattaa olla joutunut pettymään, mutta se kuuluu lajin luonteeseen. Were there any surprises or upsets that caught you off guard? Let me know in the comments below. Kaiken kaikkiaan, Snooker UK Championship 2023 oli uskomaton tapahtuma, joka tarjosi meille unohtumattomia hetkiä ja jännittävää snookeria. Kiitos kun liityitte tänään. Muistakaa kommentoida, mikä oli teidän suosikkihetkenne tai yllätyksenne. Nähdään seuraavassa videossa.